Tänään testataan mun entinen rusinasivikki, joka oli yhtä päivää vaille menossa romun keräykseen, kunnes Ketomäen Toni sen pelasti ja teki kuvan kauniin kilpa-auton ja antoi mulle turpaa asfalttikunkussa. Tää täytyy kokea, minkälainen siitä on tullut. Kerros nyt Toni vielä yhden kerran, että minkä takia sä halusit ton pelastaa? No se oli sellainen vähän hullu päähänpisto, ettei siihen oikein mitään siis sellaista syytä ollut, että minkä takia se pelastettiin, mutta hyvä autohan se oli. No autohan on kaunis, kun se voittaa ja se voitti minut, niin on se silloin oltava kauniimpi kuin mun sivikki oli. Kyllä. Eikö se yhtälö mene niin kuin tälleen, kilpa-automatematiikka? Kyllä. Joo. Joo, ja varmaan olisi ihan heti uskonut, että olet nyt näin kesällä sitä tänne tullut testaamaan risteille. No, mutta tämä on hienoa kontsamiesten yhteistyötä ja tämmöistä. Lupasit vähän ajokoutsausta antaa. Tämä hommahan lähti siitä, että sä kävit kattoo driftingautoa ja hakemassa SR20-romuja meidän kalmistosta. Ja mä sanoin, että mulle etuvetonen sekaradalla on niin vieras kokemus kuin voi olla. Ja sä sanoit jotenkin niin, että no ajamallahan sitä oppii, että tuu koittamaan. Joo. Tässä ollaan. Tässä ollaan nyt sitten, joo. Se on nyt pari kuukautta huilannut suurin piirtein EVK-SM:n jälkeen, että ei ole tehty mitään muuta kuin vähän ovia oikaasiin ja sellaista, että en edes öljyä en vaihtanut vielä tänne, että joo, vaihdetaan sitten vasta kisaa. Kyllä. Että se, siinä se nuorottelu, että pääset antamaan kommentit sitten, että kuinka kamala se on taikka hyvä. Kierretäänkö me auto läpi ja katsotaan, minkälainen tekninen ratkaisu sieltä löytyy? Voidaan kiertää. Onko tuulitunneli käytetty tämän konepellin aerodynamiikan kanssa? Ei, tämähän on se sama konepelli, minkä mä pelastin siitä. Niin oli. Se oli siinä. Se oli jo kolminkerroin siellä vain keräyskärryssä. Voi olla, että oli nelinkerroinkin. Kyllä. Täältä löytyy tällainen 2-litrainen Nissan, että ihan vakio se koneeltansa on. Ei ole kuin toi peltipakosarja ja sitten 40 tuplat. Että. Joo. Ja sitten on toi välitetty vaihdelaatikko. Se vaihdelaatikko on se isoin ero siihen meidän sivikkiin, koska siinä oli vakiolaatikko. Ja paljon tässä oli tehoja? Mitäs tässä oli? 100? Oliko tässä joku 150 jotain? 150-160. Niin jossain siinä se oli ja sitten 215 newtonia. Joo. Ja meillä oli 204 heppaa, mutta koska sulla on se välitetty laatikko, niin sä oot siinä ajotilanteessa isommalla teholla kuin mitä me oltiin mun auton kanssa, joo, koska se välitys. Joo, ja tääkin on vähän sellainen, että ei tää niinku pyöri oikein yli 7000, mutta kun heittää vaan isompaa pykälää, niin se pysyy aika hyvin koko ajan siinä vetoalueella. Niin. Kyllä. Oliko tässä ihan vakiot nokka-akselitkin? Oh. Mä oon hiukan kääntänyt imunokkaa eteenpäin, että joo, enemmän auki. Kyllä. Tutun näköinen jakajasysteemi, tää on vissiin sun ihan oma patentti. Tämän mä ostin muuta. Tää tuli jostain Jokkistorin kautta tai jostain, mä en muista enää, jostain Facebookin kautta mä oon ostanut tämän jakajahomman. Joo. Tää on ollut aiemmin kumminkin. Tällä. Ja mitäs kaasuttimet? Ne on 40 milliset vaissit. Ne on nyt vähän tuollaisen kamalan näköiset, kun se on tosiaan huilannut siinä, niin vähän iskenyt tuo hapettuma. Tuolla yleensä radalla on niin pirusti tuota suolajuttua ajetaan. Niin kyllä. Täytyy joka kisan jälkeen pääsääntöisesti aina pestä, kun ei näissä ole muuten enää pohjaa eikä mitään sitten ensi talven jälkeen. Kun. Kyllä. Siellä on hitsattu etulukko varmaan niin kuin oli meidän autossa. Joo, hitsilukko. Joo. Kyllä. Että kyllä. Kurkataanko konttorin puolella? Voidaan kurkata. Ensimmäisenä pistää aito keinonahkaratti silmään täältä. Vaihdetaan meidän kuvauslinssi vähän laajakulmaisempaa, niin nähdään mitä täällä tapahtuu oikeasti. Eli täällä on hyvin pitkälti sitä samaa ratkaisua kuin mitä tässä autossa oli silloin, kun no se tuli mulle. Tää oli tää nappihommahan oli tässä autossa, kun mä tää hain, niin juu, sen mä nyt hyödynsin vielä sitten tuohon. Päävirta kytkinkin on vielä sitä vanhaa, mikä oli. Kyllä. Johdot, ne on vähän tossa tollain. Ne on asennusystävällisesti. No, löytää sähkö vielä näkkiä. Eikä sulla kaikki johdot, kun ne vähän roikkuu. Tää on ollut mun tavaramerkki. Mä oon pistänyt joka auto, minkä mä oon tehnyt sähköt, niin toi tarttinappi roikkuu vaan. Ai se oli sun jäljiltä se homma. Oh. Mä sitä ihmettelin, että minkä takia se ei ole missään kiinni. Kyllä. Joo. Mutta kyllähän tässä aika arpeeti oli, kun tähän pisti katut ja teki nämä uudet kaaret ja kaikki uusiksi. Nopeampi se oli
sun saada tämän nippuun kuin meidän auto. Mutta täällä näkyy, mistä kohtaa oot sopattu katto pois. Neu. Saumat on tehty muutamaan kertaan, mutta Tainuthan tässä oli niinku, takajarruthan tässä pelasi ihan täysin, kun tää tuli. Joo. Niitä te ette ollut kerinnyt silloin siliputa. Niin, montas kisaa sä oot tän kanssa nyt sitä ehtinyt ajamaan? Tällä on ajettu niinku Lapualla silloin keväällä, ajoin sen yhden kisan. Siellä oli vähän epäonnia ja tuli niitä mustavalkoisia lippuja, sitä kautta ne muuttui aina mustaksi. Sielläkin olisin, jos ei olisi tullut niitä lippuja, niin olisi ollut molemmissa luokissa A-finaalissa. Joo. Ja sitten sieltä mentiin sitten Kemoraan. Sinne mä vaihdoinkin jo sitten kiertokangenlaakerit. Se on niin kuin ainut remontti, mitä tuohon koneelle on tehty. Joo. Ja Kemoran jälkeen niin sitten, uras nyt. No sitten tultiin jo tänne Kokemäelle. Ei, vai oli? Oli jo tää Kokemäelle. Täällä mä voitin EVK ja oli yleisen kolmas tälle. Ja sitten menin sinne tonne. EVK SM:iin, siellä olin kahdeksas sitten. Joo. Sitten se onkin huilannut sinne nurkalle. Kyllä. Nyt sä saat sitten seuraavan kunnian käsittää tätä. Kokeillaan miltä laite tuntuu. Ja mä investoin kanavalle uuden 360-kameran, niin siihen on tehty maailman komein asennus. Jännityksellä odotetaan, häviääkö toi sininen tanko tosta vai jääkö siitä haamukuvaan, että minkälaisen toi kalansilmäobjektiivi tekee. Jokkismiehen tekemä nopea ratkaisu. Mut se on hieno. Toimiva. Se on toimiva. Ei tarvi nostaa kallista muovista, mikä ei tiedä, että pysyykö ne paikallaan vai ei. Kyllä. No, rata on sul tuttu ja auto on tuttu, niin annas ajo-opastus. No, mitähän mä en nyt sanoisi tosta nyt, kun lähdet, ajat nyt ensin tosta nätisti kierroksen pariin ja sitten voi koittaakin jo lähtöä tosta, joku 3500 suurin piirtein on lähtökierroksia ja sitten siitä, mä en nyt muista, että mahtakohan tosta tarvita vetää jo nelosta tonne pääty. No se selviää sitten. En muista nyt yhtäkkiä, mutta mä oon nyt vähän huono antamaan sillä lailla ajo-opetusta, mutta kyllähän se sitten selviää, kun sä käyt päästelemässä. Pasurin kanssa liimataan hurjasti. No hiukan nuo ainakin. Joo. Se on, joskus multa joku kysyikin, että käytätkö sä paljon vasemman jalan jarrutus. Mä sanon, että mä en ole niin kauheessa, mutta nyt kun oon itse kattellut omia inkaaria, niin se vaan aika paljon on se vasen jalka siellä jarrulla. Joo, ja mulle tuli Kemoran jälkeen palautetta, että minkä takia pitää liimata noin hurjasti pasurin kanssa. Mutta ainakin mulle se hitsattu etutasauspyörästö on semmoinen, että kun se tykkää puskea, ja sitten kun ei ollut takana mitään kallistuksen vakaajaa, niin se pitää vaan saada se peräpää pikkusen irti, että se kääntyy. No tässäkään ei ole mitään vakaajaa, sitten ei kummaskaan pääse. Kyllä. Takana on uudet iskarit. Siinä on ainoa panostus tämän auton alustaan. Edeskin on ne vannat, mitkä tuli silloin mukana. Kyllä. Mä heitän kalsarit niskaan ja käyn pari kierrosta ja spekuloidaan sen jälkeen, että tuliko siitä mitään vai ei. Ja sitten annat ihan täysin suoran kommentin mulle, että onko se hirviä vai ei? Odotamme jännityksellä. Kyllä. Lekti on päällä. Joo. Bensapumppu päällä. Thank you.
vähän se päästelö kuin vanha teki. Miltä tuntuu Honda? Kyllä vähän koulutusta tarvii kuljettaja. Noi pitkät asfalttimutkat on aika puskevia, että pitäisi oppia heittämään se. No tuohan toi Linglongi on aika sellainen, ainakin mun mielestä, niin se on aika aggressiivisesti se ajaa. Joo. Kääntää. Kyllä. Joo, mä huomasin sen toi kakkos- ja kolmoslippupisteen väli. No joo. Niin sit se mutkan ihan loppupuoli, niin sit se yhtäkkiä pitää. Mut se ei montussa. Kun tullaan, niin ei pidä, ei yhtään. Orras nyt kakko. Eli tuolta tullaan takaspäin. Takaspäin tuo asfalttiosuus tuolta montun pohjasta ylöspäin. Neu. No, niin. Okei, täällä oli just viikonloppuna kisat, että voisi olla vähän jotain. Voisi olla vähän rasvaakin, mutta se toinen on sitten tuolla päätyssä, kun jarrutetaan soralta asfaltille tuonne alas. Niin, kun mä yritän ajaa semmoista linjaa, ettei kisatilanteesta tulisi ohi. No. Että ottaa aika tiukasti, niin ei meinaa kääntyä millään. Niin. Mutta sitten jos ajaa niinku ratalinjaa, että tulee ulkoa sisälle, niin sitten se yhtäkkiä toimii vähän paremmin. Niin. Että pitäis löytää se niinku mutkaa sisäänmeno, että saisi sen auton asettumaan, ettei se puskisi keulaelle. Tämä viimeinen mutka on helppo. No. Jostain syystä liimaa siihen. Siinä on vähän kallistusta, se varmaan auttaa. Kyllä. Mut ja soramutkat on yllättävän helppo viedä. No meillä on nyt 1.9 baaria oli lähties. Joo. Etupyörisilmä, että mä oon ajanut aika pienelle itse. Joo. Se on kaas vähän, voi olla kaas maku asiasta, että
voisiko sulla olla parempi vähän enemmän ilmaa, kun ei tiedä. No ei yhtäkkiä saada lisää ilmaa. Täytyy omiin keuhkoihin puhaltaa. Mä huikkaan vähän vettä ja mietitään maailman menoa. Yes. Ensimmäinen stintti vedetty ja kyllä mä oon ajanut täällä Kokemäen risteenradalla kuplakuhmuissa 1,5 vuotta sitten. Ja kuplavolkkariin verrattuna tuntuu, ettei oltaisi edes samalla radalla, kun tämä auto tekee ihan päinvastaisia asioita kuin mitä Volsu tekee noissa tilanteissa. Ja se on tietysti ennaltakin ollut jo tiedossa, että etuvetoinen auto käyttäytyy eri tavalla, mutta vasemmalla jalan jarrutusta mä käytin. En oikein saanut luottamusta tuohon keulaan vielä noissa pitkissä asfalttikaarteissa. En tiedä, onko täällä viime viikonloppuisten kisojen jäljiltä vähän rasvaa radalla vai onko se vaan kuljettajan osaamattomuutta, mutta koetetaan Ketomäen kanssa ammentaa nyt semmoiset loitsut, että saadaan auto kääntyilemään. No mille se näytti niin kuin sivusta katsottuna? No sehän näytti niin kuin olisi vanha tekijä ollut puikossa, ainakin tänne penkalle. Vanha on, mutta tekijä. No eikä siinä. Kyllä se ihan hyvältä näytti, ei siinä mitään. No miten me saadaan se kääntymään vähän paremmin? Niin, täytyisikö meidän koittaa. En nyt rullamittaa ole mukana, mutta jos vähän katsotaan aurauksia tuosta silmällä suurin piirtein. Niin, tai jos sä oot sillä tämmöisenä ajanut, niin pitäisikö mun vaan viskellä sitä vähän enempi? Niin, sekin voisi olla, juu. Voishan sitä koittaa sitten hiukan mennä, jos se sais vähän niin kuin luisuun tuonne alamonttuun ja tuonne, niin jos se menisi sitten mukavemmin. Kokeillaan, jos osaamaton kuski koulutetaan ensin ja säädetään nenitonipyörän kulmat sen jälkeen. Niin se olikin, mitä se oli? 5 senttiä. 5 senttiä. Joo, kyllä sinne sen verran saadaan. Sen verran mullakin oli viime viikonloppuna. Mutta se ei ollut itse aiheutettu. No kyllä se oikeastaan se oli, kun mä ajoin tuolla alamontussa tänne vastapenkkaan, tai tuolla tukivarsin. Toki siinä tuli toinen vähän kylkeen, niin oli pakko mennä sitten sinne penkkaan. Niin. Joo. Mutta joo, eiköhän me jotain keksitä. Koitetaan aina ainakin. Mä voin tulla vaikka vähän kuvaamaan tonne. Joo, voidaan kokeilla. Mitä sä sanoit? 3,5 tonnia? Niin semmoista koittaa juu. Joo. Tuokin on muuten, täytyy antaa ton kelata tonne loppuun ja joo. Odottaa, että se jotenkin... Elektroninen mittari. Niin, nuo on niin huonoja noi rikkimittarit. Tuokin on semmoinen, että se saattaa, jos tuolla oikein tuloa joku ihme pätkääsy, niin se saattaa toi näyttää jotain ihan mitä sattuu. Joo. Mä tuun kuvaamaan. Noni. Lähtö. Siitä sitten ensimmäinen lähtö harjoitus.
koitetaan taas pysäyttää se tuonne uudelle. Uudestaan se ottamaan lähtö. Pelkkä lähtö. Niin, katsotaan, että kannattaa reinata. Joo. Helpottaa. Joo. No ei, nyt se rupes vähän niin kuin löytymään tuo ajaminen. No, joo. Niin kai mä katsoin, että nyt pysyy ainakin edes, että käytitkö sen käsijarrua. Arvaa mitä mä tein. No. Mä pistin kolmosta. Jos mulla oli kakkonen silmässä, niin se puskee. Jos mulla on kolmonen, niin se jaksaa väännön kanssa tulla sieltä ulos. Mutta se ei puske yhtä lailla. Nenne. Se oli se lääke. No mä rupesin vähän niin kuin hoksaamaan, mistä tässä on kyse. Tässä on välitetty laatikko, niin niissä paikoissa, missä se puskii, niin mä vaihdoinkin kakkoselta kolmoselle, niin silloin etupyörässä on pikkusen vähemmän sitä vetävää vektorisuuntaa ja saadaan pikkusen enemmän sivuttaispitoa käyttöön, niin sit se rupesi kääntymään. Toi ensimmäinen hidas mutka tuolla, onko se niinku kakkosmutka nyt sit tuolla montun pohjalla, niin se on vielä pikkusen semmoinen haastava paikka, mutta ajolinjan ja kaasun käytön kanssa siitäkin kyllä pääsee jo pikkusen paremmin ylös, mutta noi loput hankalat paikat, niin ne ei ole enää ollenkaan niin hankalia. Mä luulin, että auto meni rikki, kun omistaja tuli huitomaan tuohon radan varteen, mutta se halusi, että mä otan starttiharjoituksia. Mä oon tullut treenaamaan väärää asiaa kuulemma. Startteja pitäisi vetää. Joo, kyllä niitä olisi hyvä harjoitella. Niitä mäkin käyn aika usein. En mä niin kauheasti ajoa itse treenaa, että pääsääntöisesti mä otan aina sen kymmenkunta lähtöäkin saatan ottaa vai ajaa ihan muutaman kierroksen. Se on kumminkin se etuvetosella kisossa on tosi tärkeää, jos on muitakin etuvetosia, että kerkiä niitten eteen, kun niistä on yleensä paha mennä ohitti tuolle muista etuvetosta, kun ne ajaa niin samaa linjaa kumminkin. Että vaikuttaa paljon siihen lopputulokseen, kun pääsee niitten eteen nopeampaan. Joo, tää on tämmönen kulttuurijuttu, kun mä oon aikanaan 5 kautta ajanut ratakisoja, niin jo joskus kun on ehtinyt testaamaan, niin sit on vaan ajettu kierroksia niin paljon kuin pystyy ja nautiskeltu. En mä ole ennen viime vuotta varmaan ikinä elämässäni treenannut startteja missä. Joo, no nyt pääset treenaamaan niitäkin vielä. Treenataan muutamat pois, mutta mä luulen, että tää alkaa pikkuhiljaa löytyy hanskaan, että jos me tässä joku kilpailu meinataan ajaa tämän vehkeen kanssa ja tiiserinä nyt yleisölle, että kerrotaan sitten koska ja missä ja miten, mutta haaste on heitetty, että mun pitäisi tämän kanssa kilpaa vielä ajaa tänä vuonna.
pitkä toi no, alkuseremonia. Niin on. Jaha, nyt ei täällä olekaan sitten näin. Nää mulla jo, tää on varmaan tässä napissa. Päivä oli onnistunut, kun auto on ehjänä kärryllä. Kyllä. Joo, ei tarvitse nyt kun vaan vähän vaihtaa öljyä ja muuten tsiikailla, että kaikki on kiinni. Kyllä. Semmoista pientä silmäilyä. Tuota mun täytyy vähän tätä etukulmaa hiukan tunkata, kun se osui siellä Somerolla SM:ssä vähän sinne. Siellä nypyn jälkeen oli vähän huonossa kunnossa rata, niin se otti maahan kiinni. Niin tuli toi, tää kuskin puolen pyörä on hiukan taaempana kuin toi apuskin pyörä. Vähän täytyy sitä tunkata, mutta ei nyt mitään niin ihmeellistä. Ei tehdä mitään suuria, kun sä oot nyt tottunut jo siihen, niin ei mene huonommaksi. Meinasin just sanoa, että tehdaskuski ei ainakaan huomannut tätä puolipuolisuutta, mutta ei kai se. Tuossa on niin monta asiaa tehtävänä, kun ton kanssa ajaa, niin ei sitä ehdi huomata. Ja radan jokainen mutka on erilainen, ettei jää sitä pysty vertaamaan oikealle ja vasemmalle. Niin, no ja joskus on parempikin, ettei tiedä. Niin. Sitten jos rupeaa miettimään liikaa, niin sitten se ei tule hommasta mitään. No varsinkin jokkisautojen kanssa rupeaa miettimään, että minkälaisia ratkaisuja se Ketomäki tänne on tehnyt. Niin, no. Mutta auto kesti hyvin, auto on hyvä ajaa. Ja kyllä se on pakko sanoa, että vaikka ilmiasu on. No, tähänkin alkaa vähän niin kuin jo tottumaan, mikä on aika pelottava asia. Mutta vaikkei se nyt ole niin kuin suoraan GTI-lehdestä, niin kyllä hyvä auto se on ajaa, että on siihen niin kuin oikeat perusasiat tehty ihan selkeästi. Niin tässä on. Niin kuin periaatteessa, eihän siellä puutu periaatteessa siviiliauto on muuta kuin se vakaaja edestä. Sitä siellä ei ole. Kyllä. Muuten se on niin kuin täysin vakioalusteltansa. Joo. Se toimii tämmöiseen käyttöön. Se toimii tämmöiseen käyttöön. Kyllä. Toki vähän painavampi moottori ja laatikkopaketti varmaan on kuin vakiona, mutta joo. Ihan hyvä se on kyllä ollut. Itsekin on tykännyt. Startteja saatiin reenattua nyt, kun sä muistutit, että sitäkin pitäisi harjoitella. Niin ne on. Mitäs mä mahdoin vetää? Neljä starttia tuohon loppuun varmaan. No varmaan juu joku semmoinen. On kyllä. Se sitten helpottaa kumminkin vähän sitä. Kun on kisapäivänä sitten. On, juu. Se on kuitenkin se jännin paikka tuossa viivalla. Että niin. Tietää mitä auto tekee, niin se on jo iso askel eteenpäin. Niin no. Kyllä. Jees. Ei mitään, kiitoksia testipäivästä. Oli siistiä päästä kokeilemaan ja yhdessä vähän visioimaan sitä ajotekniikkaa. Niin kyllä se ihan oikeassa olit, kun ajaa vaan, niin kyllä se sieltä rupeaa löytymään. Kyllä, joo se on. Kun ajaa vaan paljon ja kaikilla vehkeillä, niin kyllä se ajo sieltä tulee sitten. Ja muutenkin, kun ajaa tarpeeksi, niin rupeaa se homma luonaamaan. Ja sehän tämän jokkiksen suola vähän niin kuin onkin, että täällä kuljettajat marinoidaan mitä kummallisempien laitteiden kanssa, niin se kuka pystyy pärjäämään vehkeellä kuin vehkeellä, niin sehän se kovin jätkä yleensä on. Niin no. Mäkin olen 17 vuotta tätä nyt tehnyt tätä hommaa ja
sanotaan, että pääsääntöisesti 15 kisaa ja enemmänkin ajan vuoden aikana, niin mitä ihmeellisimmillä vehkeillä. Ja vetää tietysti välillä vähän takaa ja välillä edestä ja välillä on takamoottorista ja kaikkia, niin kyllä sitä on siinä tullut, siinä on saanut sitä oppia sitten. Kyllä. Kun ajaa kaikilla vehkeillä. Niin. Kyllä. Ei mitään, mennäänkö me pullalle? Mennään pullalle. Kiitos Toni. Kiitos. No niin, ennakkoluulot on taas kerran heitetty romukoppaan ja menty epämukavuusalueen kautta kohti uusia oppeja, uusia kokemuksia. Iso kiitos Ketomäen Tonille ajomahdollisuudesta. Iso kiitos Kokemäen urheiluautoilijoille, että saatiin tulla tänne risteradalle reenailemaan tälleen tiistai-iltana. Ja jos haluatte, että minä ajan tuolla autolla kilpaa, kommentoikaa alle. Muistakaa pistää kanava tilaukseen, pankaa hälytyskellot soittamaan, että ette missaa seuraavia jokkisvideoita, driftingivideoita ja mitä kaikkea hörhöilyä tässä on tulossakaan. Jos olet superfani, niin 2,99 € per kuukaudessa pystyt liittyä kanavan jäseneksi. Jos haluat oppia YouTuben algoritmista, niin siihenkin löytyy jäsenyyspuolelta lääkkeet ja me nähdään seuraavalla videolla.